Haettiin tämmönen peli talvilevolta. Vähän on pölyne. Mutta ei se haittaa. Puunataan tämä ja lähdetään vappuajelulle. Katsotaan vielä tuonne sisälle, että miltä tää näyttää. Opel Rekord. Seiskä vuosimallia. Tumolta vedetään. Otetaan tuo moottoritila tästä ensimmäisenä. Täällä on tämmönen 1.9 mylly. Hienosti käy ja katsotaan sisälle vielä, että mitä täällä näyttää. Nahkasisustaa löytyy ja kaiken näköistä. No joo, lähdetään pesemään tätä seuraavaksi. No niin, nyt ois pesty ja imuroitu. Eiköhän käydä vielä vappuajelulla.